ยายของพี่อุ้มมาทำกันยังไงครับเจ้าเจ้าVerlaan. Ajetaan enimmäkseen pikkuteitä pitkin. Lähes koko reitti on hiekkatietä. Ollaan yritetty ihan tarkoituksella välttää asfalttiteitä, koska suomalainen metsätie on hieno. Yhteensä matka on noin 60 kilsaa, aika tarkalleen. Pari päivää sitten, kun on viimeksi autolla ajettu, niin vähän ärsyttävästi siellä on nimismiehen kiharaa. Ja mä en nyt sit viittinyt ihan joka paikkaa lanata uusiksi kumisaappailla. Mutta muuten niin hyvässä kunnossa on tiet. Tuota Verla, joka on meidän pääpaikka, niin sehän on melkein voi sanoa, että jo loppuvaiheessa matkaa. Ennen sitä on kolme lyhyttä taukoa, jotka on semmosia kokoomataukoja, jopa niinku vähän, että vaan porukka kasaan. Eli ekana oleva tehtiin käydä puskapissalla, mutta voi olla, että viimeiset melkein letkä jatkuu, kun viimeiset tulee paikalle. Et semmosia on ne kolme kokoomataukoa tässä matkalla. Ekaan on 13 kilometriä, sen jälkeen on 16 kilometriä ja sitten 13 kilometriä. Viimeinen kokoomatauko on 3 kilometriä ennen Verlaa. Ajateltiin, että otetaan siinä vielä porukka kasaan, että ajetaan sitten yhdessä letkassa Verlaan.
Mopoporukat, menkää sivistymään.
Thank you.